Salonen, perkele, sit aletaan hyppiin kanssa. Thank you.
Oh.
selvitä tällä kertaa hyppyreistä lainkaan asiaan. Oh, my God.
Thank you.
tähän Martin kolme metriä. Tähän. Sinun käsin tätä kokemusta. Tuosta tulee kuski vielä. Särmetä ihan liian kovaa, mitä te lopettaa. Elää salari saa. Hyvät naiset ja herrat, maailmanmestari Jyväskylän suurojen voittaja Timo Salonen, Seppo Harjanne. Ladies and gentlemen, the winner of Rally of the Thousand Lakes and the world champion 1985, Timo Salonen, Seppo Harjanne. Jyväskylän suurajan voittajat 1983. Yeah.